kysymys on siitä, että kuinka paljon me halutaan Jumalaa. Se on niin simppeli ja se on niin paljon armoa, mutta se aina palaa että kuinka paljon sä haluat Jeesusta. Polve tuhannet, sä kruunaat kuninkaasi aina, sä oot pyhä, Herramme. Ylös nousuun tuhlikaritsa, taivaan kanssa lauletaan, ja tuhansille ei, sano Jeesukselle kyllä. Pyhi pois niiden nimen. Jeesus, sä olet mun sydämen ainoa rakastaja. Ja me irtisanotaan kaikesta ylimääräisestä. Kaikesta ylimääräisestä. Ota pois, Hyvä Jumala. Pyhi pois niiden nimen. Sä oot sydämeni ainut rakastaja. Ota pois tekosyy, ota pois sieltä Jumalaa. Pyhi pois niiden nimen, sä oot sydämeni ainut rakastaja. Hello kaikki evankeliumistit. Okei, ei ihan oikein. Se oli oikeasti ihan sanoin heille, menkää kaikkialle maailmaan ja julistakaa evankeliumia kaikille luoville.